Vuopojalta tänne, täällä on kätkö täällä rinteessä Sotavaraojalla. Minä menen sinne lähelle ja sitten otan GPS:n käyttöön vasta siellä lähempänä. Niin pannaan, kompassin suunta pannaan nokka sinne menosuuntaan, niin sinne minne ollaan menossa. Ja sitten siirretään tämä kompassin pohjoinen kartta, niin kuin kartan viivojen mukaisesti pohjoiseen näin. Ja sitten nyt kun on eranto on 12 astetta täällä, niin vähennetään se eranto 12 astetta. Onpas tämä pienellä. Kun se on noin. Nyt on 12 astetta vähennetty, niin Saariselällä Itä-Lapissa on 12 astetta. Tai onko se 14? No se ei ole niin nuukaa kuin näin lyhyt matka. Sitten käännetään kompassi niin, että pohjoisnuoli menee tuohon hahloon, joka on tuolla alla, tuo punainen. Niin tuohon suuntaan lähdetään. Ja aina otetaan kiintopiste, mihin se osoittaa ja aina